Minä aloitin paljasjalkakenkien käytön 10 vuotta sitten ja rakastuin niihin ensikokeilulla. Siihen aikaan talvikäyttöön tehtyjä paljasjalkakenkiä ei kuitenkaan vielä ollut markkinoilla, joten talvisin piti kärvistellä perinteisillä kengillä. Me ollaan kipukaupalla tartuttu haasteeseen ja suunniteltu Suomen talveen sopivat paljasjalkasaappaat. Moi vaan, minä olen Melasen Matti, kipukaupan fysioterapeutti. Tällä videolla minä kerron sinulle, miten sinä pääset nauttimaan paljasjalkailusta tai paljasjalkakenkien käytöstä myös kylmemmillä ilmoilla. Ja annan sinulle tällä videolla muutamia vinkkejä, joiden avulla sinä pystyt tehostamaan sinun verenkiertoa, lämmön säätelyä ja mahdollisesti pääsemään myös eroon kylmistä varpaista. Jos sun sormia paleltaa talvella, niin sä yleensä alat vaikka hieromaan käsiä yhteen tai puhaltelemaan niitä tai pumppaamaan niihin lisää verta. Varpaalle ja jaloille tätä on kuitenkin vähän hankala tehdä, sinne ei välttämättä yletä puhaltelemaan, eikä niitä välttämättä halua ottaa niistä kengistä pois. Mutta jos sun kengessä on tarpeeksi tilaa, ja se antaa sun jalan liikkua silleen, kun sen pitäisi liikkua, niin se, että siihen kävelet, tuottaa sen saman pumppauksen sinne jalkaan, mikä tehostaa sitä verenkiertoa. Paljasjalkakengässä sitten tilaa on varpaalle ja jalalle tehdä just niitä töitä, mitä sen pitää tehdä, jotta se pysyy lämpimänä. Sen jälkeen, kun minä aloitin paljasjalkakenkien käytön, niin markkinoilla on tullut monia talvikäyttöön soveltuvia paljasjalkakenkiä. Niissä kaikissa on kuitenkin yleensä se piirre, että niissä on hyvin lyhyt varsi, jonka seurauksena sinä et pääsekään pomppimaan niihin kaikista syvimpiin nietoksiin ilman, että sitä kengän varresta livahtaa lunta sisään. Me haluttiin kipukaupalla tarttua tähän haasteensa ja lähteä suunnittelemaan kenkää, jonka avulla sinä pystyt kulkemaan sillä paksummassakin nietoksessa ja päästämään sen sun sisäinen lapsi valloilleen. Mutta mikäli sinulta edelleen kiinnostaa tai mietityttää se varpaiden paleleminen, niin tartutaanpa siihen aiheeseen vähän syvemmin. Toimiva verenkierto on yksi kehon lämmönsäätelyn peruskivistä. Mikäli veri ei pääse kulkemaan tehokkaasti sun kehossa, ei sen mukana siirtyvä lämpökään pääse lämmittämään sitä niin hyvin kuin sen pitäisi. Kehon kaukaisimmat osat, kuten sun sormet ja varpaat, kärsivät tästä yleensä eniten. Liike, lihastyö ja sen aiheuttama paineenvaihtelu on yksi toimivan verenkierron edellytyksistä. Sydän kyllä pumppaa verta väsymättä eteenpäin, mutta se, että kiertääkö se veri jokaiseen notkoon tai saarelmaan, on hyvin paljon riippuvaista myös sitä kehon kokemasta liikkeestä. Perinteisen kengän malli estää sun jalkaterän ja nilkan liikettä, ja sen seurauksena ne jalan lihakset eivät pääse tekemään sitä pumppaavaa lihastyötä, jonka seurauksena se veri ei pääse kiertämään siellä jalkaterässä niin tehokkaasti kuin mitä se voisi siellä kiertää, mikäli meillä ei olisi sitä perinteisen kengän aiheuttamia rajoituksia siinä. -5 asteen pakkanen ei nykyyhteiskunnan mukavuuksissa johda elinjäämiskamppailuun, mutta tämmöiseen huoneiden tasalämpöisyyteen ja kerrospukeutumiseen sopeutuneen kehon kohdalla se saattaa johtaa kehon lämmönsäätelyjärjestelmien toimintahäiriöön, joka sitten ilmenee kylminä sormina ja varpaina. Tämä yhdistettynä perinteisten kenkien käytön seurauksena heikentyneeseen jalkaterän liikkuvuuteen ja lihasten heikentymiseen tuottaa tilanteen, jossa kylmät jalat ovat enemmän sääntö kuin poikkeus. No mitä asialle voi sitten tehdä? No eka juttu on se, että sä voit alkaa huolehtimaan sun jalkaterän liikkuvuudesta. Sä voit ottaa sun varpaiden välistä vaikka kiinni ja lähteä vääntämään ja kääntämään sitä jalkaterää tai erotella sun varpaita. Se on yksi hyvä juttu. Toinen juttu voi olla se, että sä otat pallon, nouset seisomaan ja pyörittelet sä palloa siellä jalkapohjan alla. Mobilisoit niitä kudoksia, jotta siellä pääsee liikettä tapahtumaan enemmän. Ja sitten sen jälkeen, kun sitä pääsee tapahtumaan enemmän, niin otat sen käyttöön kävelemällä niillä paljasjalkakengillä, jolloin se veri pääsee virtaamaan tehokkaammin. Toinen vinkki on altistaa itseäsi säännöllisesti ja asteittain kylmälle. Sä voit esimerkiksi käydä hakemassa postit tai viedä roskat paljain jaloin lumihangessa. Ja kun sä näin teet, niin sä pikkuhiljaa opetat sun kehoa kokemaan sitä kylmää ja sitä kautta myös suhtautumaan siihen eri tavalla. Sä voit esimerkiksi mennä ottamaan kylmän suihkun, tai jos et halua ihan kokonaan kastella itseäsi, niin kastelet vaan ne varpaat sillä kylmällä vedellä. Tai menet huljuttelemaan niitä laiturilta, jos nyt vielä sattuu jostakin löytymään lammikko, mikä ei ole jäässä. Muun muassa Aino tuossa kameran toisella puolella koki tämän hyvin viime talvena, kun hän oli vilukissa, altisti itsensä kylmälle, käveli lumihangessa, kuvasi paljasjalkakenkiä muun muassa siellä. Ja nyt häntä ei enää ollenkaan palella talvisin. Ja kolmas vinkki on se, että laita paljasjalkakengät jalkaan ja lähde liikkeelle. Kun sä kävelet ja sun jalalla on tilaa siellä kengän sisällä toimia niin kuin sen pitää, niin sun lihakset tekee töitä, ne pumppaa ja veri liikkuu paljon enemmän. Ja sen seurauksena myös se lämpö siirtyy sieltä veren mukana sinne sun varpaisiin. Nyt voi sanoa, että meillä on vihdoinkin markkinoilla lumiseen talveen räätälöity paljasjalkakenkä, jonka avulla sä pystyt nauttimaan paljasjalkailusta ja sitä fiiliksestä kaikkina vuoden aikoina. Sen jälkeen, kun minä olen alkanut käyttämään paljasjalkakenkiä, niin minä olen pystynyt menemään muun muassa -25 asteen pakkasissa ihan ilman mitään ongelmia. Ja niissä kengissä, mitä minä olen käyttänyt, ei ole ollut näin paksua karvavuorta. Videon alapuolella olevasta lisätiedosta löydät linkin meidän verkkokauppaan, josta sinäkin voit käydä tilaamassa itsellesi vapauta varpaat talvisaappaat.